No niin, ollaankin täällä astetta kovemmassa seurassa. Nimittäin Liikkuva Kouvola on saanut vieraaksi hiihtoguru Ville Nousiaisen. Nyt on melko titteli. No kyllä. Miten sä oot päätynyt hiihdon pariin? On varmaan aika pitkälti vanhempien ja naapureiden takia. Siinä on, mä aika paljon harrastin mäkihyppyä ja yhdistettyä hiihtoa ja suunnistusta. Kaikki tehtiin niin Kouvolan hiihtoseuran puitteissa ja sitten sitä vaan oli siinä parempi kuin muissa lajeissa, niin jatkoi sitä. Se on hyvin, hyvin simppeli. No mitä sä sitten tällä hetkellä teet? Tällä hetkellä mulla on hiihtoon liittyvä ja kestävyysurheiluun liittyvä valmennusyritys kaverin kanssa. Se pohjautuu aika pitkään nettivalmennukseen. Tehdään kyllä henkilökohtaisikin valmennusta ja live-valmennusta paikoittain ja sitten järjestää erilaisia hiihtoleirejä ja matkoja. Sitten just marraskuussa avattiin tuonne Espoon Oittaan ja avattiin maastihan erikoisliike, suksikauppaa, suksien vuokrausta ja valtapalvelua ja tämmöistä. Sitten mä vielä opiskelin hieroja koulussa, ettei käynyt aika pitkään. Ville antaa meille pikkusen vinkkejä, että miten me saataisiin tuosta meidän hiihdosta vähän tehokkaampaa. Eli käydään läpi pienet vinkit perinteiseen hiihtoon sekä luisteluun. Sauvat hommat ihan hyvän, niin sitten ne pitää säätääkin oikein. Et sun pitää saada se oikeaan suuntaan säädettyä se remmi. Sulla on tää alahihna, menee, niin se pitää olla aina lyhkäisempi kuin ylähihna. Koska me löydään tänne käteen ja me työnnetään tänne alaspäin, jos se ylähihna on lyhyempi, niin se paine tulee tonne ylös. Se paine pitää tulla tuota kättä vastaan. Nämä ne sauvat roikun, niin sit sä saat enemmän sitä sun punttiharjoittaisi, mitä oot tehnyt salilla, niin siitä saat enemmän hyötyä tänne ladullekin. Pääsääntöisesti vuorohiihto oli ihan hyvän näköistä. Sulla niinku yleisin virhe, mitä kuntoilijat tekee, niin on kädet liian suorana täällä. Ja sit sulla on ihan hyvä kulma tossa, kun sä potkasit. Ehkä pitäisi enemmän saada painon siirtoa vielä, että sä et oo tässä. Toki jos sä oot vähän hiihtänyt, niin se on huteraa mennä sen yhden suksen päälle. Mutta jos et sä mene yhden suksen päälle kunnolla, niin sä et saa kunnolla pitoa tuohon sukseen. Et sun pitää ihan kunnolla niinku... painoa. Niin. Sä tavallaan teit hyvän siirron, että sä et yrittää nilkkaa tunkea tonne. Tällä on, täältä on vaikea saada pito, niin sä olit tässä hyvin, mutta sä olit vähän molempien suksien päällä, niin silloin saat sen kunnolla pitoa. Nyt kun sä käännät pikkusen lantiosta kippaa tonne, niin sä oot kokonaan sen painon päälle. Tästä onkin kiva tehdä potku. Joo. Aina niin kuin perusvinkkinä on se, kun lähdetään hiihtämään, työntämään. Ihan sama työntää, kun luisteluhiihtoa vai pertsaa tässä tai tasatyöntöä, niin aina pitäisi nämä kyynärpäät mennä eka kropas läpi ja sen jälkeen nyrkit suurin piirtein tuolta. Tämä suurissa tasatyönnössä joskus menee nyrkit tuoltakin, mutta ei ikinä menisi silleen, että kädet olisi loppuus työntö tähän näin. Silloin me ei työnnetä ollenkaan näin selän lihaksilla, meitä taaksepäin. Sitten on se lähde menee eteenpäin se homma. Ekan kerran, niin silloin sulla on kädet ihan suorana. Nyt kun me koikasin niitä tohon tai koukastettiin vähän tohon vuorohiihtoonkin, niin sulle tuli hyviä tohon tasurikin. Niin. Yhdistit Pasperista vähän niinku työntöä. Sitten yläkin kuokasta niin jalkatyötä, niin sulla oli tässä jo kädet suorana, niin se voima loppuu, voiman tuottokäytös loppuu siihen. Ja työntämään, niin kroppa lähtee pikkusen etukenoon, noin. Sitten siihen on hyvä treeni, tässä voi olla tässä vähän mukran alusta, mutta siihen voi niinku ottaa sellainen treeni, että lähdetään yhden suksen päälle tähän tekemään vaan sitä tasatyöntä. Eli löydetään se vasper-tekniikka. Tässä kohtaa niin sä työnnäkään niitä käsiä tänne, mistä sait äsken työntä, koska sä oot utera. Ja vaistamaan, että otat ne oikeaan kohtaan tähän lähelle. Niin siitä on niinku helppo opetella työtä. Noin. Ja nyt koko ajan, älä työnnä niitä rampia, sauvat koko ajan kiinni. Joo. Hyvä. Tää toi ihan hyvin. Tämmöinen mennään tasaisin aika pitkään. Noin. Ja tiedät vähän sauvoista kiinni, koko ajan sauvoista kiinni. Kropalla mukaan, työnnä mukaan. Noin! Nyt sä hiet oikein! No sullahan siinähän se on. Nyt sä hiet kuokkaa. Sulla oli siinä ekalla kerralla sulla oli vasperin työntö ja kuokan ton jalkatyö. Sekatyömies! Se oli sekatyömies. Et liian moni pitää käsiä liian suorana, niin se on tosi hutera. Hiihdossa on tarkoitus saada painopistettä sauvat tähän lähelle kroppaa, niin silloin meillä on paino on sauvan päällä ja jalan päällä, niin se on tukevampi olla. Mutta jos on täällä, niin on aika hutera tässä olla. Mitä lähempänä on
kädet ja jalat toisiaan, niin sen helpommin on olla sen suksen päällä. Siinä. Pertsas ehkä vähän on pystympä, mutta luistelus on tossa. Ja sitten kun katsot tästä, niin versus pitäisi olla tossa mono, jos tulee santapäälle, niin se pitäisi tulla taakse. Tuon takapuolen. Noin, just noin, niin kun sulla menee. Nyt jos tästä lähdetään tekemään, että se on polvi, joka tuo siteen kohdalla ja mennään tänne, niin se sauva tuleekin koko ajan tohon, niin me ollaan aika takapainossa. Täältä on paikka, paljon vaikeampi lähteä potkaisemaan tai pitoakin tekemässä. Näin takapainossa me ei saada ikinä sitä pitoa, kun se pito tapahtuu tosta noin. Niin jos ollaan täältä näin takapainossa, niin ensimmäinen mitä me pitää tehdä, niin siirtää itsemme tonne, että saadaan se pito. Täältä ei saa oikein millään pitää. Niin tossa kun tekee töitä, niin pystyy saamaan sitten pitämään. Niin kuin hiihossakin olisi tosi tärkeänä, on sitten lenkillä tai muuta, niin pitää sen suksen koko ajan tasaisessa liikkeessä liuussa. Jos joka kerta ottaa sillä lailla, nyt mä noin liuun tonne, annan pysähtyä sitten uudestaan, niin mun pitää joka kerta tehdä hirveä työmäärä voima, että mä saan taas sen suksen liukumaan, kun enemmän tekisi silleen, että suksi olisi koko ajan tasaisessa pienessä liukkeen. Tää on paljon kevyempi, mutta koko ajan liukun, mun ei tarvitse uudestaan tuottaa sitä voimaa. Miksi just hiihto on hyvä? Hiihto on aika hyvä sen takia, että tästä tulee sydämelle hyvää tuon verenkierrolle ja sitten tää on hirveän hyvää lihaskuntotreeniä. Et tässä niinku aika moni, jotka käy vaikka puntilla ja voimaa paljon tekee salilla sun muuta, niin lähtee hiihtämään puoli tuntia, niin huomaakin, että se lihaskestävyys on, vaikka nyt joku voimaa, niin se lihaskestävyys on aika heikolla tasolla. Et monesti tuolla kuntosalilla on ehkä noin 10 sekunnin, 20 sekunnin suorituksia, mutta sitten kun mennään hiihossa, niin se on minuutinkin sellaisia työpätkiä, missä oikein raskaasti tehdään töitä, niin sellaista lihaskestävyyttä. Ja se on musta sellainen hyvä puoli tässä. Tämä on aika monipuolinen juttu siihen ja koko kropalle. Aloittaa sen hiihdon pitkän tauon jälkeen, tai sitten ei välttämättä ole ehkä hirveästi hiihellykkää, niin olisiko jotain niin kuin, siihen aloitukseen sellaisia vinkkejä? No ensinnäkin hommaa hyvät välineet, tai jos jostain pystyy vuokraa kokeilemaan, mikä on omalle tasolle hyvä väline, se olisi niin kuin musta optimi. Että eikö ne välineet kuitenkin maksaa jonkun verran, niin ei tarvitsisi heti mennä ostamaan kallista, tietää itse oman tasonsa, minkä tyyppinen väline on, se olisi niin kuin hyvä lähtökohta. Siinä niillä huonoilla välineillä sitten hiihosta ei oikein pysty nauttimaan. Sitten toisekseen, niin kuin nämä sullakin, niin ne välineet kun on hommattu, sulla on ihan toimivat välineet, niin sitten säätää ne välineet kunnon. Se on hyvän mittainen sauva, mutta kun sä otat puolessa edes sauvaa kiinni, niin siinä menee vähän hukkaa se homma. Et kaikki tämmönen. Joo. Saa välineet kuntoon ja sitten lähtee nauttimaan luonnosta ja